Miten se oli, kun sä katselit sitä kotona, niin oliko se liian kirkas tuo kuva tai liian huomattu? Kyllä se, joo, se välillä oli niinku kirkas, sit se oli taas tumma. Mut säätölaitteella taas. Se kaukosäätölaitteella mä sit panin silti sopivaksi. Kun se on tumma, niin sitten saa tuota, kun tulee tuon kuvan perään. Joo. Pystyy sitten täällä himmeltä. Toisaalta se ei näy. Tätä loppuun tänne on, mutta siellä on täällä. Thank you.
Kertaa hävinnyt nyt ihan viime aikoina Vesalle, niin sillä, että mulla on ollut